Terve, mä oon Alasamme Asko. Terve, mä oon Sanaksen on Teemu. Ja me käydään läpi vähän hallituksen leikkauslistaa. Jes, mulla olisi Asko sulla semmoinen kysymys, että mitä tarkoittaa lapsikorotuksen poisto? Kuinka suuri heikennys se on? Joo, eli ansiosidonnassa työttömyysturvassahan on tällä hetkellä lapsikorotus. Jos on yksi lapsi, alle 18-vuotias, niin se on 150 euroa ja kaksi lasta vähän enemmän ja kolmella lapsella on jo 285 euroa kuussa. Ja hallitus on poistamassa tämä. Kyllä, eli todella merkittävä heikennys. Ja sitten, mitä se tarkoittaa vielä, jos molemmat joutuu työttömäksi? Joo, eli lapsikorotus on henkilökohtainen ja jos ajatellaan, että molemmat vanhemmat joutuu työttömäksi, niin molemmilta vanhemmilta leikataan tuo 150-285 euroa. Eli jopa 600 euroa kuukaudessa tippuu lapsiperheen tulot. Eli todella merkittävä heikennys. Kyllä.